Yleiset fraasit. Japanin kieli. Joku tsukau fraasi. Nihongo. Hei. Konnichiwa. Hyvää huomenta. Ohayou gozaimasu. Hyvää iltapäivää. Konnichiwa. Hyvää iltaa. Konbanwa. Hyvää yötä. Oyasumi nasai. Miten menee? Ogenki desu ka? Kiitos. Arigatou. Kiitos paljon. Doumo arigatou gozaimasu. Hauska tavata. Hajimemashite. Nähdään myöhemmin. Dewa mata ato de. Hyvästi. Sayonara. Tervetuloa. Youkoso. Hyvää ruokahalua. Itadakimasu. Onnea. Kouun o. Anteeksi. Sumimasen. Anteeksi. Gomen nasai. Kyllä. Hai. Ei. Iie. Ok. Ok. Parane pian. Odaijini. Ole hyvä. Onegaishimasu. Ei ongelmaa. Mondai arimasen. Mistä olet kotoisin? Doko kara kimashita ka? Mikä on nimenne? Onamae wa nan desu ka? Auta minua. Taskete. Hyvää syntymäpäivää. Otanjoubi o medetou. Muista tilata kanavamme. Watashitachi no channeru o koudoku suru koto o wasurenai de kudasai.